ja leffaostokset jatkuvat. Tällä kertaa vuorossa Levykauppa X ja Turun myymälä, sillä Turun Levykauppa X:stä löytyy alakerrasta käytettyjä elokuvia, joten totta kai piti vihdoin käydä katsastamassa. Ja täältä sitten löytyy aimo annos, ensin DVDtä tuolta, siellä oli vähän Blu-rayta tuolta, pöydät löytyy ja sitten on kaiken näköistä CDtä täällä, suurin osa tietenkin, koska levykauppa myy niitä eniten, ja sitten täällä on kasapäin viimeksi lisättyjä leffoja. Lähdetään käymään hiukan läpi, mitä kaikkea sieltä löytyy. Arskan 6. päivä, 30 Rock, Abystä, siellä on Bad Boysia, Bad Santaa ja niin poispäin, Wild Cardia, The Eye, ET:tä, Criminal Mindsia. Siinä on aina hyvä katsoa, mitä sarjaboksit maksaa. 6,50 Criminal Minds 1 kausi, ei paha. Sitä AI kiinnosti 8 €, mutta itsellä löytyy kyllä kyseinen leffa. Tai sitten sieltä löytyy Futurama, no katsotaan äkkiä vielä Futuraman hinta, 6 €. Ihan ok hinta tuotantokaudesta. Siellä oli Indiana Jonesit ja Dollhouse, ja siinä on muuten hyvää skifiä. Sitten Manaaja-leffaa ja sitten paljon sarjaa. Sarjaa löytyy Ootsia vähän siellä ja muuta. Dracula 2001, mä tykkään tosi paljon siitä leffasta, Rambo-boksia ja Saints, Pyhimys, 15 €. No vähän enemmän, mutta tää on hieman arvokkaampi tää sarja kyllä. Ja se oli tehty vielä ihan uutena, Sharknado 3. En ole vieläkään nähnyt Sharknado-leffoja ollenkaan. Ja siellä sitten löytyy perusta. Meni vähän nopeasti, koska ne DVDt ei aina hirveästi kiinnosta. Paitsi ehkä bokseina. Ensin piti katsoa tämä Downton-appi, koska siitä on uusi leffa, että jos jotakuta kiinnostaa, 50 € kaudet 1-6, eli koko sarja. Siitä on sitten vielä pari leffaa tullut, mutta ja 3. nyt teattereissa. Vähän Michael Heitsiä sieltä ja sitten tommonen noin Pultti Boysi, kun oli näkynyt, mutta se olisiko se ollut 35 €. Ja oli vähän Robocopia, kovaotteiset miehet. 3 väriä, boksi kiinnosti. Tässä mä vähän tappelin, kun nämä meinas kaatun hemmetin leffat ja tippusset koko hyllyltä, koska siellä reunassa ei ole mitään, mikä pitäisi niitä. Big Bang Theorit siinä välissä siis myöskin. Mutta siis tätä mä mietin, 3 väriä boksi DVDnä. Se on mua veisi 15 €, se olisi vähän ehkä kiinnostanut, mutta sitä nyt ehkä saa halvemmallakin jostain, niin en sitten ostanut. Painainen Elm Streetillä kaikki leffat 30 Blu-rayna. Nythän on tulossa 4K, semmoinen jäätävä Steelbook-boksi, maksaa oikein 300, mutta en sitten ostanut sitäkään. Mulla on DVDllä ne ja ei tuontiboksia sitten viittinyt ostaa. Tässä oli sitten muutama kori tämmöistä DVDtä, ihan perus, ei mitään hirveä erikoista. Kävin vaan nopeasti läpi Sherlock kova sarja. Sielläkin löytyy Downton-appita, jos haluaa DVDllä niitä. Ja sitten oli Blu-ray Korea. Nämä oli hyvä sinänsä, kun oli Koreassa, niitä oli helppo katsoa. Ja tässä kohtaa mä sitten katsoin, että täällä on aika pimeätä, niin löinpä sitten Salaman kamerasta päälle. Siellä tosiaan Marvelia löytyy, Gravityä, hyvä leffa, ja sieltä löytyy legendaarista, ei niin legendaarista, Tompa Muumio, mutta sitä mulla ei ole, niin pitäisi ostaa, mutta 6 €, se on niin huono leffa, että en mä halua kyllä 6 € maksaa siitä. Toi kiinnitti huomioon toi Spider-Man-boksi, siinä oli kaikki. Tää vähän mietittää Roger Rabbitti, sekin oli brittijulkaisu sitten lopulta, niin en sitä sitten ostanut. Jurassic World ja hiukan Equalizer ja siellä oli, tää oli ainoa Steelbookki, tiukka hinta oli myöskin Steelbookista, niin se näytin kaverille kuitenkin, joka keräilee paljon Steelbookeja, että jos häntä kiinnostaa. Sitten oli Transformers ja Grown Ups ja Baywatchit ja näin poispäin. Wall Street, hyvä leffa, vaikka alkuperäinen on paljon parempi. Sarjoja taas löytyy siellä, ne oli Vikings ja sitten oli vähän taas X-Meniä ja Pride and
Judicia ja Iron Manit Justice Leaguea. Tämmöistä ihan perusleffaa, mitä paljon löytyy varmasti ja saattaa kiinnostaa. Crown 3. kausi. Crownikin noin hyvin on tullut näköjään julkaistu sitten ihan fyysisenä Netflix-sarja kun on. Ekan kauden on sitä katsonut. En pidemmässä jostain syystä vaan niin jäi aikanaan. Siellä oli taas Deadpoolit ja G.I. Joeta ja niin poispäin. Mutta tosiaan tämä oli hyvä, koska nämä oli hieman alhaalla ja mä mietin, että miten mä kuvailen. Siellä oli myös jonkun verran muuta porukkaa, niin sitten mä tässä mietin, että saanko mä tätä kuvattu näin vai pitääkö mun yrittää jotain muuta siellä kikkailla ja vetää vähän eteenpäin esimerkiksi. Saa siitä sitten hiukan katsastettua, mitä sieltä löytyy. Tämä oli hyvä, että oli niinku Koreassa just, niin niitä sai sieltä sitten vähän kiskottu eteenpäin. Paitsi sitten vähän tahtoi jäädä jumiin tuolla keskenään. Joo, Skyfallit ja Onnenonkijat ja Ihmeotukset ja Straight Outta Compton kova leffa. Ja Samit Spotlight, hyvä leffa myöskin. Ja Tietty aina missionit on hyviä. Ja siinä oli lisää Vikingsia ja Home Alone. Ihan hyvä hinta, 7,5 periaatteessa. Blu-rayssa aika hyvä hinta. Siellä oli taas lisää Bad Boysia ja sitten sieltä löytyy kotimaisia leffoja myös Yösyöttö. Uncle Buck mua vähän kiinnostutti kyllä, 12 € ja brittijulkaisu, joten ei ihan viittii sitä siitä maksaa. Sitten ihan alahyllyllä, mutta tässä vaiheessa mä aloittelin, että hitto mä kiskun ne tänne ylös. Out of African legendaarinen leffa, siellä on lisää DCtä ja Marvelia ja Angry Birdsit ja Jim Carreytä ja Pottereita. Pottereita oli yllättävänkin paljon myynnissä siellä erilaisena julkaisuna ja lisää Marvel-leffaa. Mutta Marvelit löytyy hyllystä aika hyvin. Ainoastaan ne muutamat uusimmat Steelbookina pitäisi saada. Hedbergia siellä oli myös parin otteeseen ja taas Bad Boys-leffaa. Tätä mä mietin, mutta nämä uudemmat puuttuu, että olisiko pitänyt hommata. En kuitenkaan sitten ostanut. Blacklist, hyvä sarja, sekin mulle jäi täysin kesken johonkin 3. kauteen tai jostain syystä vaan. Heillä oli vähän Halloweenia, sopii hyvin, lokakuu lähestyy, tai voi olla, että se on itse asiassa tässä kohtaa, kun tämä tulee uloskin tämä julkaisu, mutta hyvä siihen mielessä ja siellä sitten lisää kaiken näköistä leffaa oli ja luokkakokoustakin. Sitten tässä 3. hommata, Rennie Harlin leffa, mikä puuttuu kokoelmasta. Sitten oli taas pikkusen DVDtä, Shameless-boksia esimerkiksi, 7 € ihan hyvä hinta. Tässä oli tämä Steelbook, kun kaveri sen laittoi, niin piti siirtää tonne noin takaisin. Ja siellä oli jotain Werewolfia, Dark Toweria, Avataria, vähän Thoria ja The Beast, mitään käry, mikä leffa. Tämä on Michael Caine nimi siinä, pisti silmään. Tätä mä hetken mietin, siinä oli hyviä näyttelijöitä, useampia. Viikossa aikuiseksi sitten Walkia, Watchmenit, VE. Viitsiä oli useampi kausi siellä Blu-raylla. Taas vähän Bondia ja lisää ja taas Wonder Woman ja näitä tulee aika monet Stickin näitä ja Spider-Manit ja vähän Varesta. Indikaattori. Siellä oli yksi indikaattori julkaisu, The Third Secret. Mitään käry, mikä leffa tää on. En sen enempää jäänyt sitä miettimään. Jätin sinne, joku muu voi käydä ostamassa. Ja Saulin poika myöskin. Hiukan mietin myös, pitäisikö hommata Suuret toiveet. Sparklet ja Suicide Squadit yllättäen lisää DC:tä. Lisää Varesta. Turussa on hyvä olla myynnissä tietty aina Varesta. Star Trekkejä taas lisää, Switch ei mitään käry, mitään Dwayne Johnson ja vähän tää, se leffa ollut äskenkin toi, joo, Thoria ja taas lisää, joo, pientä säätöä, sieltä sitten Paranormal Activity, lisää kauhoja, voi olla, että mulla ei Activity löydykään, mä en ole vieläkään Artokaan niistä nähnyt, ja lisää Varesta, yllätys. Christian Bale kiinnitti huomioon, mutta en tiedä mikä leffa edes oli. Patriots Day muistaakseni ihan hyvä leffa.
Resident Evil ja taas paranormaalia ja vähän animaatiota. Niko-leffa mua mietitytti. Olisi pitänyt varmaan ottaa. 5 euroa Blu-rayna. Mulla ei ole niitä, enkä mä oon niitä nähnyt. Pitäisi katsella niitä ehkä. Shazamia ja Nälkäpeliä ja Oblivion, hyvää skifiä ala Cruise. Ja sitten siellä oli muutama muu. Täällä oli kyllä oikeasti yllättävän hyvä määrä ja mä nyt kävin ne kunnolla oikein läpitteet, mitä kaikkea löytyy, niin tekin näette, että millainen ihan mukava valikoima siellä oli. Turussa, kun ei oikeasti hirveän montaa paikkaa ole, missä leffoja myydään, niin ihan hauska, että Levykauppa X:kin on nykyään ottanut myös myyntiin elokuvia, koska fyysisiä leffoja, kun ei oikein monessa paikkaa ole enää. Paikalliset Prismat, paikalliset sittarit, kaikki ne on ottanut leffat kokonaan pois valikoimasta niin mistä sä sitten saat leffoja, niin onneksi Levykauppa X:stä sitten saa ja heillä tosiaan nettisivustolta voi sitten tilata uusia leffoja ja mielestäni ne voi ihan myymälästä hakea, niin siinä sitten säästi postikuluissakin muistaakseni. Siellä sitten tosiaan oli vähän 3D Blu-ray-leffoja niille, jotka niitä keräilee. Tai jos vielä on joku semmoinen telkkari, joka esimerkiksi toistaa niitä. Meikäläisellä kakkostelkkarina on sellainen edelleen itse asiassa. En ole kotona katsonut aikoihin kyllä 3D-leffoja. Vähän Gremlinsia oli siellä ja Hangover ja Heatia. Paras Mad Max-leffa. Nine. Harjunpää. Pakko oli kaikki pistää takaisin, joku oli sinne nostellut vaan päälle. Elämää, Furyt, Everest, elämä kuoleman jälkeen siis piti sanoa Downton Abbey taas Blu-raylla irtokausina. Tosi hyvä sellaisille, jotka haluaa, nyt kun uusi leffa tulee, niin katsella vaikka alkuperäisen sarjan kokonaisuudessaan, niin sieltä sitten voi käydä ostelessa. Nikolai Coster-Waldau pisti silmään, muuten en leffasta tiennyt mitään. G.I. Joe taas ties kuinka monta kertaa. Toi Halloweenikin ainakin toistamiseen oli ja Jungle Bookia ja Everesti taas ja siellä oli hyvä Scorsese ja myös Departed ja sitten on Casino Royale ja Captain Phillipsit ja kyllä siellä on oikeasti ihan hyvä niin kuin valikoima, hyvä määrä. Hintataso on ihan ok. Siellä oli useampi semmoinen, että mä olin vähän 7,5 euroa tai 6, että olisi pikkusen voinut olla vähän parempaa vielä, pikkusen matalammat hinnat, niin olisi varmasti ehkä tarttunutkin jotain niin kuin enemmän. Videon lopussa tietenkin näytän, mitä sitten löysin niin kuin aina, ja kyllä sieltä jotain mukavaa onneksi löytyi sitten. Ja sitten täällä toisella puolella, täällä oli niitä juuri lisättyjä, siellä oli taas samaa King Kongia, Blue Jasminea, Hannu Tekerkut taas Blue Jasminea ja Due Datea ja Tombstonea ja Johannia mä vähän mietin, että onko mulla se Blu-rayna vai ei. Jätin sinne kuitenkin, Suomi-julkaisu oli kuitenkin, niitä on kiva keräillä. Outlander-sarjaa, jos haluaa, Big Gamea, loistava Helanderin, loistava Spider-Verse-leffa, Fury, ties kuin monetta kertaa täällä, ja Jumani, Arrowta vähän sarjaa myöskin, ja sieltä sitten, täältä löytyy Last Kingdom, ei mitään kärryä, mikä se oli joku sarja, taas Skyscraper ja Passengers, ihan hyvä leffa, pitäisi katsoa se 4K, Pacific Rim, hyvä leffa, sitten siellä Last Kingdomin toinen boksi, oliko se sama kausi, ja sitten Boyhood ja Robocopia, Taksi, myös Suomi-julkaisun, hetken mietin, että olisikohan mun pitänyt tää hommata, mutta pistin sen takaisin, että mä niin oikeastaan unohdin, että siellä semmoinen oli, että olisi voinut käydä ne vielä uudestaan läpi kaikki, niin katsoa mitä oli. Sitten siellä on vähän jotain animea, Lone Rangeri, Noah, ei kauhean hyvä leffa, Terminator ja taas X-Men Apocalypse. Sitten Potterit tällaisena vuosijulkaisuna, tai en tuolla, että näkyy toi vuosi, sellaisena Blu-rayna mun niitä ei olekaan, taas vähän 3D Blu-rayta. Ja sitten oli Superit ja hetkonen, näähän mä kävin just äsken läpi, jäin tähän kohtaan siis. Captain Marvelia, Star Warsia vähän ja taas vähän Pottereita.
lisää ihmeperhettä. Ja siellä taas, mikä American Pastoral? Joo, sitten oli Hyökkäys poliisiasema 13, se alkuperäinen, mutta 20 Blu-ray, siellä on kotelokin ajalla, ei. Hitchcockin Köysi kiristyy, näytin kaverillekin, että kato, mitä oli. Niin, Rope, Köysi kiristyy, Singing in the Rain, klassikkokamaa, Cinema Paradiso, kiinnostaa vähän, että pitäisikö se hommata. First Man, toi Old Boy uusi. Jaha, siellä oli Arrow Video 4K UHD-levy. Tää oli heti semmoinen, pitäisikö hommata. Platoonit, Godzilla, The Crown ja kakkoskausi, eli pari kautta ainakin löytyi. Kotkat kuulee, katakaa. Ja täällä onkin sitten musiikki-DVDtä ja näin. Tämmönen valikoima. Sitten täältä Levykauppa X Turusta löytyy. No niin, ja 2 kappaletta leffoja lähti mukaan Turun Levykauppa X:stä. Ensimmäisenä Cinema Paradiso, eli tää leffa on saanut jonkunlaisen siis kulttimaineen. Sanotaan, että on elokuvaklassikko. Tää on jotain tosi outoa. Tää on italialainen leffa. Mä en hirveästi ole nähnyt ikinä italialaisia leffoja, niin tää on siinä mielessä meikäläiselle todella erikoinen elokuva, mutta tätä Giuseppe Tornatoren elokuvaa vuodelta 1988 kehutaan todella klassikkoelokuvaksi, ja on tämä voittanut Oscarin paras vieraskielinen elokuva, Golden Globe samasta kategoriasta on Cannesis voittanut, tämä on BAFTA-voittaja ja niin poispäin. Ja tästä tuli tämmöinen 30-vuotisjuhla kunniaksi tämmöinen restauroitu 4K-laadulla oleva Blu-ray-julkaisu tänne meille Pohjoismaihin. Tai tässä siitä jännä, että tämä on niinku Suomi-julkaisu, mutta on silti pohjoismainen julkaisu. Eli täällä on, tämä etukansi on ihan suomeksi kaikki jutut, mutta takakannes sit on kaikki Pohjoismaat. Jännä, että puuttuu mun toi ruotsilippu. No joo, 7,50. Mä ajattelin, että no miksei. Että ostetaan tääkin nyt kokoelma, kun tätä niin paljon kehutaan ja tästä puhutaan, niin ehkä mä voisin jossain kohtaa tämän kattoo. Tää on tosiaan siis Future-filmin julkaisu. Ja sitten, no, mä näin jotain kiinnostavaa. Siellä oli myynnissä, olikohan siellä peräti 1 vai 2 4K UHD-julkaisua. Ja mä sit ostin tän. Eli Mary Shelley's Frankenstein Arrow-videon julkaisuna. Tää on tää legendaarinen Kenneth Branahanin ohjaus ja pääosissa Robert De Niro ja Kenneth Branahan. Ja tää on Frank Darabont'n käsikirjoittama esimerkiksi ja Coppola ollut tuottamassa ja niin poispäin. Mulla on tää kyseinen leffa Blu-raylla hyllyssä, mut mä nyt ajattelin, että hitto, testataan, koska no ensinnäkin Arrow-videon julkaisuja aina kehutaan, että niissä on yleensä todella hyvät ne masteroinnit, ja koska tää on 4K, niin mä ajattelin, että hei, otetaan piruttain. Näissä on yleensä myös tosi hyvät lisämateriaalit, on kaiken näköistä tungettu, niin kuin tässäkin on aimoannos lisämateriaaleja. Mä luulen, että mä teen kanavalla jossain vaiheessa tästä arvostelun, niin ihan 4K-julkaisuarvostelun. Mä puhun myös, mitä noissa lisämateriaaleissa on. Ja sitten tietenkin Arrow-videossa on yleensä aina jotain kivaa pikkusta, niin tässä on taas tää vihkonen, missä on vähän juttua elokuvasta. Ja siellä on sitten myös näitä kuvia. Mä myös aina tykkään tosta Robert De Niron Frankensteinin hirviö. Se on tyylikästi maskeerattu. Ei tästä ole ihan hirveän montaa vuotta aikaa, kun mä tämän leffan katoin. Mä rupesin miettimään, että onko mä joskus podcastista jopa puhunut jossain niin kuin De Niro-jaksossa tai jotain tästä leffasta.
koska ei sit mun mielestä ihan hirveän monta vuotta aikaa ole, kun mä tän viimeeksi on kattonut. Eli leffan on nähnyt pari kertaa varmaan aikaisemmin. Mutta tosiaan sain taas lisää Arrow-julkaisuja. Nyt mulla on varmaan peräti 3 kappaletta Arrow-videon julkaisuja. Ja tää on ensimmäinen 4K Arrowlta, joten sain sitten sellaisenkin hommattua hyllyyn. Hintaa tässä lapussa lukee ihan selvästi 25 €, mutta 22 € mulla tästä velotettiin, eli mä sain sen siitä niinku 3 € alennuksen, niin tosi mukava tämmönen näin. Ja ne siis maksoi yhteensä sen 29,50, eli just alle 30. Ja mielestäni tää on melko uusi julkaisu, tää Mary Shelley's Frankenstein Arrow videon 4K. Ja koska normihinta täällä on se lähemmäs 40 €, niin ihan hyvä, että oli tämmönen tarjous. Tää oli siis käytettynä, nämä molemmat oli käytettynä, koska se oli Levykauppa X:n käytettyjen leffojen puoli, tai ei se muuta siis olekaan, mutta siis niinku käytettyjä leffojen osastolta sieltä löytyi. Ja Levykauppa X itse asiassa myy tätä heidän verkkosivullaan just semmonen, oliko se kuin 37-38 € uutena. Niin ihan hyvä tämmönen pikku alennus sitten. Ja levyhän oli tietty tässäkin ihan täydellisessä kunnossa. Et en mä tiedä, onko joku sit kerran sen kattonut tai onko ne itse sen kattonut, havannut sit, tai onko siellä ollut joku vika tai jotain, että se on sinne myyntiin päätynyt. Mutta mun mielestä tosi hyvät löydöt. Laita kommentteja, hei. Mitä sä oot mieltä näistä löydöksistä? Löytyykö sulta jompikumpi näistä leffoista? Cinema Paradiso Blu-rayna tai Mary Shelley'n Frankenstein 4K Arrow-julkaisuna kenties? Tai onko sä nähnyt nämä leffat? Mitä mieltä sä oot näistä leffoista? Ja muutenkin, mitä mieltä sä olit tästä Levykauppa X:n Turun leffavalikoimasta, tai oletko sä käynyt itse siellä, tai onko teidän Levykauppa X:ssä leffoja myynnissä, ja onko siellä miten hyvä valikoima, ootko ostanut jotain, tai ootko tilannut heidän nettisivuiltaan kenties sitten uusia leffoja. Ja nyt myös koodilla LeffaHullu saat 10% alennuksen Kulttileffakaupasta. Eli kannattaa käydä katsomassa. Kulttileffakaupasta löytyy kulttileffoja aimo-annos. Eli semmoisia vähän legendaarisia leffoja, mistä on tullut kulttiklassikoita, niin löytyy Kulttileffakaupasta. Siellä on DVDtä, Blu-rayta. Osassa ei välttämättä ole suomenkielisiä tekstityksiä, ne on tuontiversioita, mutta ne on kuitenkin kaikki tämän Eurooppa eli B-alueen tai kakkosalueen julkaisuja. Kannattaa käydä katsastamassa, ja tosiaan koodilla LeffaHullu yhteen kirjoitettuna ja isolla saat 10% alennusta sitten loppusummasta. Eli kannattaa käydä tilailemassa itselleen kulttileffoja. Kulttileffakauppaan kanssa tehdään myös kaikennäköistä muuta kivaa lähiaikoina. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen, muistokellosta päälle näitä aina, koska tulee uusia videoita, ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan, eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle, sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi, ja sieltä saa erikoismainintaa, esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen, ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita, näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä, ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila- ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat 10 sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet.
Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheista. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.